pitäisikö olla sellaisia low income töitä, vielä sellaisia pienempiä? Mä oon nyt töissä itse, mutta halusin puhua aiheesta sellaisesta, että olisiko sellaiselle niin kuin alkutyypeille, kun menee alussa töihin, tai sitten ylipäätänsä sellaisille, jotka niin kuin, no vaikka esimerkiksi vois heti saada sellaisen pienen rahatyön nopeasti. Mä huomaan, että yritykset tekee jotkut paljon työtä siinä, että tekee rahaa ja kaikkea. Ja kyllähän työn saaminen helpottuu. Ja onhan siis yrityksiä, jotka siis oikeasti laittaa, että työn tekeminen on helppoa, niin kuin netissä on niitä kaikkia rahan sivustoja ja muita tällaisia. Mä itse mietin sitä, että eikö voisi olla sellaisia niin kuin pieniä rahatöitä siellä täällä, tai ylipäänsä rahatöitä enemmän. Mä sanon, että se olisi hyvä, kun aloittaa ylipäänsä työmaailmassa, että saisi niin kuin kiinni päästä siihen juttuun. Mietin sitä, että se ei ole helppoa. Ei, toi työmaailma. Ja itse halusin puhua siitä tänään. Eli juuri tää iso juttu on siinä, että kun miettii yhteiskuntaa, tällaisia betonirakennuksia ympäriinsä, missä tuolla onkaan, ja samaan aikaan on vaikka oma kotitalo tai kaupungin ostostalot ja muut kaikki tällaiset, niin ne on sellaisia niin kuin, jos miettii yhden ihmisen näkökulmasta, joka just vasta aloittaa, niin sehän on ihan niin kuin sellainen tyttistyllerö siinä, että siinä se vaan katsoo ja mitä siellä nyt tapahtuukaan. Tai sellainen aloittelijalla on vaikeata, sanotaanko. Ehkä se on se, mitä mä enemmän sanon, eikä tällaisia vanhoja loruja, vaan nyt se iso juttu on siinä, että mietin sitä, että olisi kiva, että olisi sellaisia helppoja alkutöitä. Mä oon viime aikoina nähnyt, että on tällaisia sivustoja, jossa voi tienata nopeasti ja kaikkia varon niitä sellaisia, jotka sanoo, että tienaa nopeasti tai pikavipit ja tällaiset. Mutta siellä nyt on sellaisia joitain sivustoja, jotka niin kuin, jos pystyy Fiverr ja sitten on kaikkia muita työsivustoja, Upwork. Mutta siis Upworkin pitää nähdä vähän vaivaa ja ylipäätänsä jos vaikka LinkedIn-profiilin laittaa, niin siihen pitää nähdä vaivaa. Ja tollaiset asiat, niin ne ei tuu helposti vaan suoraan kädeltä. Mä mietin, että siis toisaalta siihen menee tietenkin resursseja, että palkkaa ja järjestää. Mietin, että kun vaikka jos miettii katukuvaa, niin että löytyisi sellaisia vaikka, että hei, tartten vaikka jotain tyyppiä tekemään duunia X, duuni Y, niin sellaiset olisi niin kuin hirveän helpottavia siinä alkujutussa. Ja mä sanon, että Suomen yhteiskunta on sellainen, että se on tosi hieno, ja täällä on nyt kaikkia niitä sellaisia polkulautoja tai miten nyt sähköisiä polkulautoja ja muuta kaikkia nyt täällä on tullut katukuvaan. Ylipäätään kaikenlaisia juttuja, niin onhan Suomi hieno. Ja kyllähän rahakas tyyppi kaikkina historian aikoina pärjää, niin hän sanotaan. Mutta siis, hyvinkin pärjää. Suomessa perustyyppi pärjää hyvin, normaali tyyppi pärjää hyvin. Mä mietin sitä, että se olisi hienoa, että olisi sellaisia niin kuin low income, pieni tulo tapaisia työpaikkoja eri paikoissa. Mä itse tietenkin, niin mä henkkohtaisesti en ole supervarakas järjestämään tällaisia ehkä nytten, koska mä vasta on sellainen, niin kuin, siis en mä vasta aloittanut työjuttuja, mutta viime videossa mitä sanoin, niin mulla on nyt 2 työpaikkaa, sanoin viime videossa, ja nyt sitten sanoin, että on töissä, niin pitää niin kuin laittaa, että asiat sujuu ja muuta, että ei voi vaan ympäriinsä heitellä rahaa ja muuta kaikkea. Mä itse haluaisin olla jossain vaiheessa yrittäjä, niin sen takia pitähän lähteä tuumasta toimeen, eikä vaan itse teorisoida, mutta mä sanon, että yhteiskunta voisi pärjätä ja olla helpompaa vielä paremmin, kun olisi sellaisia
pienituloisia töitä, just vaikka, että joku vaikka kävelisi kadulla, että se voisi saada töitä, joku vaikka avaisi appia, painaisi nappia, niin saisi töitä. Tietenkin siinä pitää olla varovainen tietenkin näistä, kun on kaikkia, no mitä nyt yhteiskunnassa löytyy, kaikkea, että jos luottaa vaan siinä, että nappia painaa ja tekeekö joku sen työn ja kaikkea epämääräistä muuta, niin, no se on ihan ymmärrettävää. Mä mietin, että siis Suomen yhteiskunta pärjää tosi hyvin siinä, että on vaikka tää uimahalli tai kirjasto. Ja ne on sellaisia, jotka niin nykyäänkin on vielä relevantteja. Musta tuntuu, että tää teknologinen ylikulttuuri ja kaikki ihmesormukset ja ihmerannekkeet ja tällaiset, niin, ne on hyödyllisiä. Ja sanoisin, että kyllä varmaan pystyisi järjestämään sellaisia, että olisi pienituloisia töitä eri paikoissa. Mä uskoisin näin. Siihen ei menisi paljon rahaa, jos se laittaisi, että ne... No niin, toisaalta tietenkin, että mitkä on noi työsopimukset ja kaikki. No työsopimukset on sellaisia, että ne... Ja politiikka ja laki vaikuttaa tosi paljon. Että se on sellainen... Jos joku lähtisi siellä tekemään, niin se olisi hirveän iso mullistus. Tarkoitan, että jos se niin yleistäisi sitä. Tietenkin yritykset voi tehdä silleen, että helposti palkkaa. Mietin itse, että noin tuntipalkat niin, ja muuta kaikkea, niin kyllähän työt on. Mutta siis se, että tiedätkö, kun sä aloitat ylipäätänsä Suomen yhteiskunnassa, niin että töitä saisi helpommin, että töiden aloittaminen olisi helpompaa, että löytyisi sellaisia pieni rahatöitä, niin se olisi oikeasti, mitä mä sanon, auttaisi hirveästi, koska kun sä aloitat ylipäätänsä yhteiskunnassa, se ei ole helppoa. Ja sellainen, että niin kuin, jos on esimerkiksi, no jos mietitään vaikka ylipäätänsä maailmaa ja tapahtuvia kaikenlaisia juttuja, niin tiedätkö, ei oo helppoa siinä, että kun pieni tyyppi aloittaa ihan alusta asti. Itse puhuin viimeksi, että just kun ennen kuin töitä hakee, niin sit pitää laittaa asiat kuntoon. Ja tietenkin kun työt on saanut, niin pitää laittaa asiat kuntoon. Ja sen takia se, mitä mä puhuin siitä, niin se on sellainen, että ei ole kaikki vaan niin yksiselitteistä. Ei. Jos miettii, että monet asiat on yksiselitteisiä loppujen lopuksi siinä, että esimerkiksi raha on aika simppeli, esimerkiksi työ on aika simppeli, niin mä sanoisin, että olisi hienoa, että löytyisi tollasia niin kuin pienirahaduuneja ympäriinsä. Mä itse testailen, katon niitä nettijuttuja, tietenkään en testaile mitään sellaisia kauheita, niin kuin jos siellä tapahtuu jotain. No on kaikenlaisia sivuja, mutta ihan kaikkia vaan testaile siellä. Mutta siis mahdollisuuksia on enemmän Suomessa, enemmän tällä hetkellä, sanon sen. Ja uskon siihen, että toi Suomi on mahdollisuuksien paikka siinä, tai ylipäätänsä yhteiskunnan alkutaso, kun miettii, mä nyt on tässä kadun vieressä tällaisella pikkuisella kadunkaistalla, jolla tuolla autoja menee ohi ja muuta, niin se iso juttu on siinä, että siis kun kävelee näillä katujen varsilla muuta, niin on tosi siis löytyy bisneksiä, että on vaikka kaikkia, että käy hiusten liikkeessä ja on vaikka pankitkin näkyy tuolla ja kaupat näkyy tuolla ja kaikki. Ja nehän löytyy, mutta siis se sellainen kulttuuri, tietenkin kulttuurimuutos on iso, että näkyisi töitä katujen varsilla. Joissain paikoissa on, joissain Suomen paikoissakin on. Mietin, että olisi sellaisia, että saisi niin kuin rahaa ja sitten just siinä sellaisen rahatyöllä silleen, että olisi niin kuin, kun nämä Suomen kaupungit on sellaisia, tiedätkö, niin kuin sellaisia linnoituskujia, niin olisi hienoa, että löytyisi helpommin tollaisia, että olisi rahatöitä. Hei, haluaisin saada rahaa, haluaisin tehdä työtä, voisin vaikka tehdä pidemmänkin aikaisesti työtä. Sellaisia pieniä duuneja. Mietin, että ne niissä niin videopeleissä osaa tehdä hirveästi kaikkia minitehtäviä ja kaikkia tällaista, että saat rahaa ja muuta kaikkea nopealla pienellä vaivalla. Ja oikeastaan hyvin paljon sanon.
erittäin paljon sanoin, että nyt kun mulla on parempi asema ja kaikki siinä, että on työtä tehnyt, niin asiat menee paremmin. Kyllä. Se on hyvä. Ja todellakin sanon sen, että nyt kun on asiat hyvin, niin nythän pystyy helposti miettimään ja katsoa kaikkea. Se tuntuu niin kuin silleen, että joku on niin kuin saanut työn, sitten siinä tulee sellainen ajatus, että hei, että mitä sitten seuraavaksi tekisin. Ja mä mietin siinä mielessä, että se alkupaikka, se alku, sellainen niin kuin koulusta töihin tai ylipäätänsä kadulta töihin tai kotoa katsoo nettiä töihin tai kännykällä soittaa ja pääsee töihin, niin siinä on sellainen niin kuin hirveän pitkä etäisyys. Ja että tyypit sais helpommin töitä ja löytyisi kaikkea sellaisia pieniä töitä, mun mielestä olisi tosi hienoa. Tää on, päivää tässä on Elias ja mä teen tällaista kanavaa täällä, puhun työasioista, on tehnyt jo yhden videon, voi tykätä ja kommentoida, tilata. Ja näitä pitäisi tulla enemmän, puhun tällaisista Suomen asioista. Mä mietin itse tällä hetkellä, että töitä tehdessä, kun alkua pääsee siinä yli niiden alkutyöjuttujen, mä oon nyt tehnyt töitä jonkin aikaa, niin helposti lähtee asiat liikkeelle. Ja just silleen, tiedätkö, että kun on varmuutta siinä rahassa ja kun on sitten kotipaikassa, monissa asioissa, sitä alkaa asiat helpottaa. Mietin sitä, hyvät ystävät, että ylipäätänsä kun sitä miettii, että mitä tyyppi sitten tekisi, kun on koulusta ensin tyyppi miettii, että no niin, haluaa saada töitä. Mitä sitten tekisi? No sittenhän on kaikki yliopistot, voi mennä jatkokursseille tai jollekin myöhemmälle kursseille ja kaikkea. Tai voi mennä harjoittaa lisää kaikkea vaikka, mitä nyt on tää hygieniapassi ja kaikki tällaista, niin tollasiahan asioita voi harjoittaa hirveästi. Mut siis se mietityttää hirveästi tuollaiset kaikki, mitä seuraavaksi tapahtuu ja kaikkia. Niin tätä kanavaa voi seurata ja kuunnella meikäläisen keskustelua asiasta. Itse sanon sellaisen jutun, että mulla on varma tilanne ja siitä halusin kertoa ajatuksistani, että olisi kiva saada noita alussa helppoja töitä, löytyisi töitä vaikka minkälaisia pieniä rahatöitä. Käytännön järjestelyistä en puhunut, mutta siis minusta se olisi hienoa, että alkutasossa löytyisi helpommin töitä ja sellaista halusin puhua. Ei oikeastaan muuta, hyvää päivänjatkoa sinne ja tilatkaa kanavaa ja muuta sellaista.